Olen Jarmo Saarti, Itä-Suomen yliopiston kirjastonjohtaja. Minut pyydettiin puheenjohtajaksi tähän tilaisuuteen ja ilolla olen ollut näissä avoimen tieteen ja tutkimuksen sekä hankkeissa että näissä yhteistyökuviossa jo itse asiassa aika pitkään ennen kuin tämmöistä ATT-hanketta edes olikaan. Eli tilaisuuden järjestää yhteistyössä ATT-hanke ja Itä-Suomen yliopisto ja päiväohjelma on tuossa, eli puhutaan aika paljon laajasti ottaen tästä avoimesta tieteestä ja tutkimuksesta. Ja mä kerron sitten käytännöt tuohon lounaaseen. Ja tämä menee nyt verkkoon suoraan ja kuulin tuossa äsken, että kysyjät niin riittää, että puhuu hyvällä ja selkeällä äänellä, eli mikkiä ei tarvitse kuljettaa. Ja puhujille on se ohje, että tässä on nämä elokuvateipit, eli tässä lokerossa pitää seistä. Vähän 2 metriä saa heilua. Ja mä ajattelin muutaman sanan sanoa vaan, kunhan minä löydän tuolla, ja se oli sitten avoin tiede ja tutkimus, eli mitä tässä nyt on tapahtunut ja tapahtumassa. Oikeastaan tämän, kun mä katson tätä porukkaa, joka täällä on, niin kertoo aika hyvin tästä avoimen tieteen kulusta, miten se lähti kulkemaan. Eli kirjastot tässä oli aika paljon pioneerina ja on tietysti olleet, eli avoin tiedehän on tieteen perusehto ja julkaisujen avoimuus liittyy siihen ehdottomasti, eli kriittistä tiedettä on aika vaikea tehdä, jos ei julkaista ja julkaisuja löydy jostakin. Ja sitten hallinto on pikkuhiljaa tulossa mukaan, koska tästä on tullut poliittinen asia. Sekä EU että Suomen opetus- ja kulttuuriministeriö on ottanut kannanottoja, ja tämä hankekin on muistaakseen OKM rahoittama, eikö niin? Eli sitä kautta tässä on ruvettu nyt parina viime vuonna tekemään ihan hyvin konkreettisia asioita. Pikkuhiljaa onneksi tutkijatkin alkaa herätä, mutta selvästi vähemmistönä vielä tässä. Että se on myös tämän tilaisuuden tarkoitus, että saataisiin myös tutkijatietoisuuteen näitä asioita, koska tutkijoita, tutkimusta ja opiskelijoita varten näitä asioita tehdään. Ja meillä Anu esittelet varmaan niitä Itä-Suomen yliopistoa, niin mä en mene näihin meidän linjauksiin enemmän. Eli nämä kansalliset linjaukset löytyy tietysti poliittisella tasolla niin tuolta OKM-sivuilta, mutta tämä avoin tiede- ja tutkimussivusto on oikeasti hyvä, että siellä on sekä opetusmateriaalia, erilaisia julkaisuja, kirjoituksia aiheesta, ja sitten se antaa aika hyvän kuvan siitä, että missä tällä hetkellä tässä avoimessa tieteessä mennään. Eli pikkuhiljaa se on alkanut kattaa koko tämän tutkimuksen alan, eli se alkoi hyvin paljon tästä avoimista julkaisemista, avoimista tutkimusjulkaisusta. Mutta sitten tuli tämä tutkimusdata siihen mukaan, ja se on selkeästi nämä parin seuraavan vuoden iso asia saada sitä tutkimusdataa jotenkin avattua. Ja nyt sitten ihan viime aikoina meidän yliopistossakin on huomattu, että sitten on vielä tämä opetusmateriaali, oppimateriaalit ja niiden avaaminen. Ja tämä tulee olemaan iso muutos sekä tieteen että tutkimuksen tekemisen kannalta, eli tämmöinen verkostoituminen, verkossa tekeminen ja aineistojen käyttäminen uudella tavalla mahdollistuu tätä kautta. Ja sitten tämä on tietysti tieteen kannalta, josta minä tykkään eniten, hyvin merkittävä mahdollisuus. Eli että pikkuhiljaa saadaan auki näitä aineistoja kaikkien maailman ihmisten käyttöön, joka vielä on vähän kesken. Oma huoleni on se, että tämä menee vähän tällä teknologia-innolla tässä vaiheessa kaikki avoimeksi verkkoon, eli kirjastoihmisenä, niin pidän hyvin tärkeänä, että nämä tiedonjärjestämisen välineet tulee perässä. Jos ajatellaan esimerkiksi meidän yliopistoa, niin selvästi tuo opetusmateriaalit osoittaa sen, että se ei riitä, että näitä aineistoja vaan verkkoon laitetaan. Niitä pitää myös järjestää käyttöön ja opastaa ihmisiä, mistä löytyy sitten järkevää aineistoa, koska verkossahan kaikenlaista tavaraa on. Avasin tuolta toiminta. Eli avoin tiede- ja tutkimushanke niin on opetus- ja kulttuuriministeriön vuonna 2014 käyttämä hanke tiedon saatavuuden ja avoimen tieteen edistämiseksi. Eli ne tavoitteet ovat saada tätä tutkimuksen tulosta avoimesti kaikkien käyttöön, ei pelkän tiedeyhteisön. Ja tavoitehan on kovaa. Vuonna 2017, katsokaa kalenterista, milloin se tulee,
Suomi nousee yhdeksi johtavista maista tieteen ja tutkimuksen avoimuudessa ja että avoimen tieteen mahdollisuudet hyödynnetään laajasti yhteiskunnassa. Rima on ainakin asetettu korkealle ja pikkusen on skeptinen, että saavutetaanko ensi vuonna. Oma näkemys alkaa olla, että tuo seuraava strategiakausi korkeakoulussa, eli seuraavat 3 vuotta on se, jolloin tämä joko saavutetaan tai sitten ei. Eli ensi vuonna pitäisi saada merkittäviä askeleita tämän avoimuuden edistämiseksi, muuten tämä tavoite ei tule toteutumaan. Tällä hetkellä, miten se Pekka meni? Suomi, hyvä keskikasti ja... Hyvä keskikasti. Ja keskikasti oikeasti huono. Eli kun lähtökohta on semmoinen, niin maailman parhaaksi pääsee tällä hetkellä aika hyvin vielä, mutta että tämä sama puhetapa on vähintäänkin kaikissa niin sanotussa kehittyneissä maissa. Kaikki haluaa olla maailman parhaita avoimuudessa ja ei ne nuo muut, eli niin sanotut kehittyvät maat, halua olla meitä huonompia. Eli kaikki maailman maat haluaa tällä hetkellä olla avoimessa tieteessä mukana. Ja tässä on useita semmoisia taustatavoitteita. Taas, jos ajatellaan kirjaston kautta, niin tämä tieteen ja tutkimuksen luotettavuus on semmoinen yksi hyvä perustehtävä, jota me on yritetty tehdä. Eli tavallaan se, että julkaisut löytyy kirjaston tai sitten jatkossa entistä enemmän verkon kautta, niin auttaa sitten taistelemaan näitä huonoja tieteen käytäntöjä vastaan. Tutkimus, joka häviää, jota ei pysty katsomaan sitten jopa niinkin kauan ajan kuluttua kuin 50 tai 100 vuoden päästä, niin se on hyvin vaarallista tutkimuksen jatkuvuudelle. Ja tästähän meillä nyt ikävä kyllä on esimerkkiä yksittäisiä, mutta kuitenkin koko ajan paljastuu näitä tiedevilppitapauksia ja viittauksia teoksiin, joita ei ole tai täysin manipuloituja tuloksia. Mutta niin kuin tuossa äsken yritin jo sanoa, niin se suurin asia on tämä avoimen tieteen ja tutkimuksen toimintatavan sisäistäminen tutkijayhteisössä. Ja tämä on, mitä mä nyt olen meidän yliopistossa kuunnellut nyt viimeisen 1,5 vuoden ajan puhetta, niin tämä ei ole niin yksinkertainen asia kuin aluksi kuviteltiin, koska varsinkin kun me mennään tuonne tutkimusdatan avoimuuden puolelle, niin siellä on oikeasti vaikeita haasteita, koska siellä tulee myös muita juridisia intressejä sekä kaupallisia intressejä, sitten esimerkiksi yksilön suoja-intressejä, tietosuoja-intressejä ja että me pystyttäisiin tutkimusdataa avaamaan helposti, niin mä en usko siihen enää. Se vaatii paljon työtä, paljon yhteistyötä ja paljon miettimistä myös, että missä muodossa sitä dataa avataan. Ja onneksi tässä nyt on pikkuhiljaa kansallisia ja sitten EU-tason ratkaisuja löytymässä, mutta oma kutina on, sanokaa, jos olette eri mieltä tai tiedätte paremmin, että seuraava vuosi on aika poliittista keskustelua tähän liittyen. Ja sitten tässä ei pidä olla myöskään naivi, kyllä yritykset selkeästi haluaa myös yliopistoilta tietyn tyyppistä dataa niin sanotusti ilmaiseksi. Ja siinä kyllä minusta tutkijayhteisön pitää vähän miettiä, että mikä se yhteiskuntavastuu on siellä toisellakin puolella. Tämä oli henkilökohtainen mielipide, ei ATT-hankkeen mielipide. Ja sitten se kaikkein isoin tavoite on lisätä tätä tutkimuksia, tieteen yhteiskunnallista ja sosiaalista vaikuttavuutta. Ja tämähän on selvästi ollut nyt Suomessa myös hallitustason, ministeritason ja taitaa olla tämän hetken poliittisen ohjelmatasonkin asia. Eli selvästi haluttaisiin tätä tieteen yhteiskunnallista vaikuttavuutta. Miten siinä sitten on onnistuttu, niin sitä sopii miettiä varsinkin tiedeyhteisössä. Mä luulen, että tässäkin pitäisi vähän ruveta katsomaan niitä toimintatapoja. Minä en usko vanhana internetin käyttäjänä, että tämä oli 90-luvulla ihan sama, kun aukastaan kaikki nettiin, niin kaikki maailman ihmiset lukee kaiken ja sisäistää sen ja analysoi. Eli avaamalla kaikki tieteelliset julkaisut, en usko, että meidän kansanedustajat esimerkiksi rupeaa lukemaan kaikki Itä-Suomen yliopiston tiedejulkaisut ja tekemään niistä johtopäätöksiä. Ja tämä on ensiksi se niin sanottu huono vitsi, mutta sitten tämä kertoo sen, että tiedeyhteisön pitää ruveta tekemään entistä enemmän siinä tieteen tulosten popularisoinnissa ja loppaamisessa. Se ei riitä, että niitä julkaisuja sitä dataa syydetään tuonne nettiin. Mä en tiedä Suomessa kuin muutaman kansanedustajan, jotka oikeasti lukee tai osaa lukea tieteellisiä tekstejä. Ja tämä ei ole
ei ole mikään moite kansanedustajalle, koska heidän työtään ei ole tutkimuksen tekeminen. Me täällä tehdään tutkimusta, mutta meidän pitäisi tehdä ne tulokset semmoisiksi, että niitä voidaan hyödyntää. Ja tässä pikkusen, kun olen tätä kuunnellut tätä puhetta, niin ollaan vielä siinä helpon teknologia puheen varassa. Eli että ajatellaan, että kun kaikkea laitetaan tuonne nettiin, niin maailma paranee. Eli minun näkemys on, että tässä varsinkin yliopiston kirjaston hallinnon työtä tarvitaan hyvin paljon, viestinnän työtä, ja sitten tutkijoiden toimintatavan pitää muuttua ihan toiseksi. Ja sitten kun tietää ne haasteet ja paineet, mitä siellä tutkimuksessa on, niin tässä on paljon tekemistä. Mutta yhteistyö on tässä ainoa mahdollisuus. Yksin tätä ei kukaan pysty tekemään. Se on näkynyt jo meidän yliopistossa tällä hetkellä, että itse olen ollut hyvin iloinen siinä, että itse asiassa tätä kautta on nyt tullut ihan uusia yhteistyömahdollisuuksia ja nähty, että nämä intressit on yhdenmukaisia ja yksi osaa yhtä toinen toista ja sitä kautta saadaan parempaa. Että yksin tekemisellä tämä ei myöskään enää onnistu. Ja sitten nyt nämä jää nähtäväksi, mutta selkeästi myös ministeriöllä on ollut tahtotila ruveta rahoittamaan tähän asiaan liittyviä asioita. Tuo Suomen kansantalous tuosta pikkusen parani siitä, että saataisiin vähän enemmän resursseja, koska tähän liittyy hyvin paljon isoja asioita, jotka on myös kalliita asioita. Toi datan pyörittäminen, siihen liittyvät tietojärjestelmät ja pitkäaikaissäilytys ja muut tämmöiset asiat, niin ne ei ole halpoja. Ja sitten, niin kuin tuossa sanotaan, että tämä ei ole pelkkä opetus- ja kulttuuriministeriön asia. Mä olin tuossa yhdessä ATT-hankkeen seminaarissa mukana, jossa selkeästi jo näkyy, että ministeriötkin haluaa tehdä yhteistyötä. Se oli sosiaali- ja terveysministeriö ja OKM-porukat yhdessä miettimässä tuota terveyspuolen tutkimusdataa ja avointa tiedettä siellä. Ja sehän on meidän yliopistossa tiedetään, että näinhän se pitää ollakin, koska tuo terveyspuolen tutkimus on hyvin paljon siellä STM:n alla. Eli tämä on tämmöinen yhteishanke ja liittyy sitten aina sekä siihen OKM:n oman alaan että sitten näiden ministeriöiden erityisalaan. Ja tämä nyt tarkoittaa sitten yhteistyön kokouksia, keskusteluja ja neuvottelut, niin se menee. Yksin tekeminen on ihan kivaa, mutta sen yhteistyö vaatii oikeasti isoja panoksia siihen yhteistyön tekemisen tapaan. Ja tuossa on sitten niitä niin sanottuja hienoja tavoitteita, joita soisi nyt mitattavankin, eli tutkimuksen tulokset nopeasti jakeluun. Eilen pidin jatko-opiskelijoille kurssia ja taas pähkäiltiin, että onhan se ihan kiva, mutta kun vuodesta kahteen menee ennen kuin julkaisu on tuolla kentällä, niin onhan se aika hidas sykli tämmöiselle nykyaikaiselle maailmalle, jossa pitäisi saada heti julkaisut nopeasti luettavaksi. Miten se tehdään tieteen pelisääntöjen mukaan, niin hyvä kysymys, mutta että kyllä nämä aikajanat alkaa olla aika haasteellisia tällä hetkellä. Tieteen korkealaatu, uusien tutkimuskysymysten nousun, tähän minä uskon ihan varmasti, eli mitä avoimempaa se keskustelu on, niin sitä enemmän siltä niitä ideoita tulee. Ja nyt kun viimeaikaista yhteiskunnallista kehitystä on seurannut, niin kyllä tämä kansalaisten tiedontason nostaminen on myös ihan hyvä tavoite, mutta siinäkään mä en usko siihen, että kun me avataan meidän englanninkieliset artikkelit, niin kansalaiset niitä innoin rupeavat lukemaan. Eli kyllä, ja tämä on musta sen takia hyvä, että se opetus on pikkuhiljaa tullut tähän mukaan. Että se tutkimus ei riitä, että se opetustehtävä myös tässä avoimessa tieteessä on tärkeä. Ja se tarkoittaa sitä, että myös kansalaisia pitää ruveta opettamaan ja sivistämään. Että toivottavasti yliopistolla riittäisi rohkeutta ja resursseja tehdä sitäkin, koska sitä tarvitaan. Mutta siinäpä oikeastaan mitä mä halusin sanoa, eli kiva, että tulitte Kuopion kampukselle pitämään tätä seminaaria ja kuulin, että täällä on noin 100 osallistujaa verkossa puolet ja puolet täällä, että ihan hyvä osallistuminen. Ja jos ette ole näihin ATT-sivuihin jo tutustuneet, niin minä velvoitan johtajan asemassa kaikki katsomaan ne ainakin läpi. Että se on iso tietopankki ja hyvä tietopankki. Kaikkea ei tarvitse lukea läpi, mutta poimia sieltä ne palaset, joita tarvitaan. Elikkä näilläpä avaan tilaisuuden ja tervetuloa vielä kerran ja siirrytään sitten seuraavaksi
Anu Liikanen, tutkimuksen kehittämispäällikkö, kertoo vähän, mitä meillä Itä-Suomen yliopistossa on tehty.